Kurssikokeisiin tulee tunnistautuminen, joka on tuttu YO-kirjoituksista, ja sitä varten tarvitsemme HETU-tunnuksen. Jos ei halua käyttää omaa oikeaa tunnusta kurssikokeissa, niin voi luoda tekaistun HETU-tunnuksen, jota käytetään siis vain kurssikokeissa. Ja se tehdään esimerkiksi näin. Mene osoitteeseen www.telepartikkeli.net/tunnusgeneraattori. Kirjoita tähän alkuosa ja loppuosan 3 kirjainta voit keksiä itse. Ja generaattori antaa sinulle tämän tarkistusmerkin. Eli tämä olisi oma hetuni, jota käytän kurssikokeissa.